No niin, terve vaan. Ja tosiaan nyt olisi tarkoitus alkaa tekemään tästä Detsistä vähän messumopaa. Nyt on 27 vuoden messuilla. Tekniikka tähän päivittyy vähän tehokkaampaa. Nyt siinä on vakio 50. Tai joku tarvike siinä Enoxia MVT Premiumissa. Tähän on valmiiksi pistetty TRT Prosta tuo USD-keula. Pinnasmotot tässä ja katteet on ihan siistit. Ehkä mahdollisesti jotakin linkkua lähdetään modaamaan ja ehkä karbon katteita kattoon. Ja itse tuun varaamaalaamaankin tätä myös niin edespäin. Tässä nyt ainakin alkuun lähtee tuota konetta irrottamaan. No niin. Otetaan eka tuo penkki irti. Sitten vaikka otetaan tuo tankki. Siinä vielä. Tässä pitää vaikka tankki vielä kiinni, niin valuta kaikkea. Toinen puoli. Tosiaan voitte vaikka kommenteissa vähän ajatella, että minkälaista videota pitäisi alkaa julkaisuna. Tai että minkä tyylistä haluatte nähdä. Mutta aloitetaan nyt vaikka tästä. Fuck, mua tankki alkaa. Se on tuokoskin läpi. No. Ei voi mitään. Tuossa tuo. Onko tää vielä mukastakin? Ei kai. Vittu kun tankki muuten ihan täysin. Niin. Se pysy siinä. Ja pitäis varaustankkikin ostaa, kun tuotanto ainakin on mennyt kierteet ja edespäin. Sitten jos otais tuon putken. Joo. Jos ottais vaikka tuosta niin. Helvettilään. Niin. Ja tosiaan väriteemaa mä en oo vielä päättänyt tähän. Saa nyt nähdä. Mitä juolahtaa päähän. No vihreä on lähellä sydäntä ainakin, mutta no saa nähdä. Joo, no niin heti jo tuo putken nirjoittama MG-kopan. Te voitais ottaa näin. Menee pyöreäksi. Otetaan nää irti, kun nää menee tässä joku päivä kaupan. Ostalla on niin. Ja Monster menee varmaan huomenna. Ja sitten siitäkin pääsee eroon. Ja se on vähän lisää rahaa. No, en tiedä kuvasinko mä äsken mitään. Tuo pitää saada pois, mutta otetaan ne vaikka eka tuo pohjalevy, niin pikku pulttirisseka. Noniin. Nyt saatan lentelee.
No siihen. Pohjalevy. Jes. Ja sitten ulosvetäjää pitäis saada. No joo, no niin. Nyt saatiin vauhtis irti siitä. Ja piti vähän käydä taukoilemassa. Voitais siitä alkaa ottamaan vähän sähköjäkin pois. Ja palataan sitten melkein taas kun sähköt irti. No niin. Saisiko tosta vähän lisää valoa? Pitää tehdä nyt ulkona, kun on vähän remppavia tuossa tallis kesken, mutta juu. Nyt on sähkösarja saatu pois. Sitten koneen vielä pitäisi ottaa. Mutta aika tyhjältä alkaa näyttämään jo. Katso, että paljastetaanko vielä tälle videolle, että mikä kone tulee vai... Ehkä pistetään ensi videolle se. No niin, nyt on päiväkin jo vaihtunut. Koneen sain äsken oli pikkasen jumissa tuossa swingin naksilta. Nyt vetää rälläkällä ja puukkosella sen poikki. Se nyt vieläkin jäi tuohon tuommoinen tappi. Pitää hakata se siitä pois. Ja siinä on motti. Se nyt menee tänään kaupan. Niin. Mä nyt ootan sitä uutta mottia, niin jos se nyt huomenna sais, niin mä lähden sitten siitä kuvaamaan sitä uutta videota. Tää video niin ehkä voisi olla tässä. Mutta pistäkää nyt kanavat tilauksia ja tykäkkää videosta. Ja tää nyt on eka video, niin tää on tämä vähän paska ehkä. Ja kumminkin lähipäivinä tulee sitten uutta videota. Niin edespäin. Kiitos katsomisesta.